Όλα τα πάλευα. Λέει κουρεμένος. Αν πιάνε του ρόβατος τους. Ei yhtään huveta toi. Lääkärille meneminen. Mieluummin ottaisin ne tropit suoraan, kun se mä jonottelisin tuolla lääkärille. En meinannu aluksi edes mennä koko lääkäriin. Vaimo vähän potki hanuri. Toi silmä on mennyt niinku varmaan huomaatte, niin aika huono kondikseen. Luoskelin tuolla tyksilt keskustelufoorumeilta, että kamomilla tee, jäähdytetty kamomilla tee ja vanutopsi, niin sillä saisi paranneltua tulevan silmätulehduksen. Mullahan auttaisi siihen aika hyvin, että nyt loppuun myöden mulla oli yksi himassa yksi vanha silmätulehdukseen tarkoitettu voide, mutta siitä on varmaan vaikutus mennyt jo, niin käy niin ärsytti vaan silmää. Sehän menisi tämän vuoden loppupuolella vanhaksi. Mutta yleensä sen avaamisen jälkeen se on se 3 kuukautta vaan käyttökelvollinen. Kerkeeköhän mä bussiin? Se on tossa. Jatketaan kohta. No niin. Ei pahmi tullut bussissa kuvattuun. Ajattelin tässä nyt, kun täällä ei ole hirveästi ihmisiä. Joo. Tosiaan lekurin menossa, sen jälkeen puntille ja sit broidi on ollut tossa about vähän yli viikon verran kipeänä, niin menin vähän piristämään sitä, viemään joulun tunnelmaa ja muutamat pullat ja tortut ja vähän piparikakkuja ja ehkä glögiä mielelläni. Joo. Että silleen. Tuolla ulkona niin aika lämmin jo on. Viileä. Mutta mä kattelin himan mittaan sitten vähän yli 9 astetta pakkasta. Taisi pysyä kyllä tossa, niin ei hevillä lähtisi noivumme pois. Ja inkkoja. Mulle tossa jopa ehdotettiin, että jos mä lähtisin
satasessa sadassa kympissä, niin sieltä se 200 pitäessä nousee ylös, niin voi nyt ihan sitä yli 200 tällä hetkellä vielä taide tulla, että 200 voisi tulla. Tämän päivän aamupaino. Kerkesin kyllä syömään. En tiedä mikä on elopaino, mutta aamupalan syötyä niin 109,2. Sallittua. Joo. Mutta siellä